Nyt se on sitten viikonloppuja edessä tässä, viikonloppu alkamassa ja justiin tuli himaan tästä ja tämmöstä. Kiitos vaan piposta lahjoittaneelle. Nyt tääkin on tullut tarpeeseen itselleni, tääkin pipo aika hiton helmi. Helmi pipo on kyllä. Noin, pitäis pipo päähän ja aletaan tästä tekee lahjoitusvideoita. Joo, mä huomasin tuossa aamulla ennen kuin mä lähdin liikenteeseen, että siinä oli pari, mä katoin pari lehti, mulla oli semmoinen lehtikasa siirrystä, mä laitoin tossa, niin mä katoin sitä, että mitäs tässä on. Mä huomasin, että siellä oli postilappu tullut, eli postilappu oli tullut ja se oli vähän myöhäinen postilappu. Mä ajattelin, että tää täytyy, postilappu on tullut ja mä oon unohtanut sen, en ole huomannut sitä postilappua, että oliko postilappua tullut, niin mä menin sinne hakeen postipaketin ja tämmönen postipaketti sieltä sitten tuli. Tällainen rulla, pitkä putkilo tuli vaan. Tuli vaan tämmönen pitkä putkilo, että mitä putken päästä löytyy. Niin lähdetään katselemaan ja tossa kun mä tulin, niin kuulin tossa äsken, kun mä tulin, niin täällä faninumero vaan soi kun hyena. En mä siitä valita mitään, ei siitä sen enempää. Nyt lähdetään tähän lahjoituspakettijuttuun. Mä ajattelin, että mä tarvitsen saksia. Nyt tehdään tää lahjoituspakettivideo ensiksi ja sitten puhutaan fanipuhelimessa sen jälkeen. Näin. Eli mitäs mä olen tänään duunannut, kun se halutaan kuitenkin tietää. Mennyt aamu iltapäivään ja ei oikeastaan ei paljon ihmeellistä. Siinä oli jonkun verran asiakkaita, välillä oli hiljaisempaa ja tämmöstä. Pakkausmateriaalia. Hyvää suojaa. Mitäs sitten tulee? Täällä on joku, jotain. Putkessa on jotain täällä. Täällä on jotakin. Täytyy ottaa varmasti täältä putkesta pois tavaraa. Täällä on jotakin täällä on, mutta mitä? Nyt tää on tyhjä. Niin, mitäs täältä on? Onks täällä joku kirje? Terve Niilo 22, tässä sulle pieni juliste. Toivottavasti se tuo tunnelmaa syksyn pimeihin iltoihin. Mukavaa syksyn jatkoa ja intoa tubettamiseen 5/5. Kyllä tää, oi. Tää on kyllä komee. Tää on komee, täytyy saada seinälle tää johonkin. Tää on kyllä komee. Kiitoksia lahjoituksesta, tää on komee. Ai, on kyllä komee. On vaan niin hieno, on vaan niin helmi. Kiitoksia tästä. Tää on mahtava. Tässä on jotain semmoista tuntua, tässä on jotain sellaista fiilistä. Tulee niin semmoinen tietty fiilis, kun tätä kuvaa kattelee. Tulee niin hieno fiilis tästä kuvasta, että tää on komea. Kiitoksia. Ei muuta voi sanoa kuin 5/5.
No, se on pakko laittaa takaisin putkeen toi, että saadaan se putkesta sitten tuolta se paperin pala. Näin, täytyy se sitten pitää täällä putkessa. Noin. Ei muuta kuin... Joo, näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Tästä alkaa viikon loppu kaikille. Ei kun... Hyvää viikonloppua kaikille.